Moi, minä olen Jeffrey Akemere ja tervetuloa Jeffrey Akemere Plays Livein pariin. Tällä kertaa meikäläisen pelivideona on pelivideon pelinä on tällainen kuin Shikhondo Soul Eater. Se mitä mä tiedän tästä pelistä on, että tää on Bullet Hell ja tää on jostain Korean suunnalta. Mä sain tän pelin lahjoituksena tuolta Discon Frostbiteissa tällaiselta henkilöltä kuin Stankis. Kiitoksia hänelle tämän pelin lahjoituksesta. Mä en muuta tästä pelistä tiedä, että tää on Bullet Hell korealainen, joten miksi ei? Lähdetään katsomaan, että millainen peli on kyseessä. Game start. Eipä tietenkään lähtenyt heti. Options. Tarkistetaan vähän optioja ja katsotaan mitä täällä on. BGM, sound effect, kaikki on kunnossa. Hienoa, subtitle language on English meillä. Eli saamme jotain selvääkin jopa, jos ongelmia tulee. Mutta, game start. Joo, se menee ympyrästä, koska nyt on yleensä on jabani. Mutta mennään arcade. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Meillä on valittavissa easy, normal, hard ja extreme. Mä voisin kuvitella, että jos me mennään normalilla, niin me jotenkin voitais pärjätä tässä pelissä. Sitten meillä on ilmeisesti valittavainen hahmo. Meillä on Grim Reader. Joo. Grim Reader, The Girl. Grim Reader ja The Girl. Okei. Mennään Grim Readerilla. Se on hyvä olla, kun ei tiedä yhtään mitään tästä pelistä, niin sitä on vähän niinku vapaalla ihan tämän pelin kanssa. Okei. X:stä ampuu. R2:sta liikkuu hitaasti ja vaihtaa tuota hyökkäystyyliä. Niin, eli Soul Gauge, eli olisiko se 4? Joo, eikö joo. Mennään Soul. Okei, okay, tuosta L2:sta ampuu tuon Soul Gauge -mittarista täyteen. Kun se on täydessä. Okei. No niin. Teknot pärähti pyöriin. Okei. Okay. Eat this tulee sieltä heti ensimmäisenä. No niin, tähän hyvä alku. Noin, hienoa. Yritän tässä, pitäisikö tästä yrittää jotain sanoakin, mutta tässä pitää yrittää samalla keskittää näiden vihollisten päälle karkaukseen samaan aikaan. Ai saakeli. Näytin ottamaan osumaa taas. Ja kun tää peli on just tämmönen niinku hyvin touhoumainen tulee heti ekana mieleen. Ei tietenkään yhtään aggressiivisella niin lähestymistä tavalla kuin joku touhou. Mutta tiedätte mitä tarkoitan. Warning. Olisiko bossi kenties? Ekan kentän bossi. No on, niin siellä tulee tommonen Bubi-Onee-chan. Ja se Onee-chan onkin, eikö, jaa. Ai saatana. Mitä vittua tässä tapahtuu? Continua. Restartti, joo. Mitä vittua tässä tapahtuu? Okei, mun pitää restarttaa koko vitun pelinä kenttänämme, saatana. Viimeksi mä olin smuppeja pelannut tänne YouTube-kanavalle, kun mä pelasin sitä Dead Smilesia. Silloin muutamia vuosia sitten. Tää on tosiaan mulle aivan uusi tapaus. Dead Smilesista mä olin jopa kuullut jo aiemmin. Joten mulla oli jonkin sortin kosketuspinta jo peliin ja aiheeseen. Mutta tämmönen mukavan simppeli top-down shooteri, niin ja tää on vielä pleikkarille, niin ei tää haittaa. Tää on ihan hyvän oloinen peli. Die. Noin. Hell is round the corner. What? Okei. No tää tuli päytänä yllätyksenä. Voi ei! Ei jumalauta.
No niin. Toi Boobie Onetsankin, tai Onetsan tommonen demonin muotokin kuoli. Demons on Earth tuli sieltä. No niin, se oli taas ensimmäinen kenttä. Oliko näin? Result. Joo. Voi. Reward, soul attack vai life? Elämä. Toisaalta soul attack vois kuulostaa ihan jännältä alkuun tähän. No, pistetään, otetaan life siltä. Jos se tulee tokassakin kentässä, niin sitten vois olla vähän asia erikseen. No niin. Teknojytket taas jatkuu. Otetaan mihin tää menee. Mulla on vähän vaikea pitää keskittyä tähän ampumiseenkin, niin eipä se oo väistää, että mitä tästä tulee noilta. Noin projektiilit kyllä, tää on helppo väistää. Mitä sieltä nyt tulee? Katotaas minkä näköinen Boobie Onetsan sieltä nyt tulee. Vai tuleeko Boobie Onetsan vai tuleeko Loli? Jaha. Jaha, mä en tiedä, että mitä tästä pitäisi sanoa. Oho, toi oli taidokas. No niin, ensimmäinen formi tuhottu. Katsotaan tuleeko sieltä, mitä tulee toisena. Hyi helvetti, joku saatanan. Mikä toi on? Noin. Taming the Tiger, okei. No niin. Pelataanko vielä yksi kenttä tähän videolle, niin saadaan vähän niinku silmää, että millainen peli on kyseessä. Tässä tapauksessa voisi ottaa Soul Attackin, koska no se on hyvällä olemassa. Katsotaan vaan, kuinka pitkälle pääsee ilman, että mä ammun mitään tässä nyt tähän aikaan, niin. Eli silleen, että mä ammun mitään niinku erikoislaukauksia, kun. Okei, tuossa pitää kyllä ampua erikoislaukaus, kun nuo pitää saada nopeasti vaan korjattua pois alta. No niin, ja nyt sieltä tulee bossi, kun just kun mainitsin, että vittu. Mä en ammu ennen kuin boss. Okei, hämähäkki. Sieltä tulee jollekin niin kauhua. Kauhua kerrakseen. Tää on ilmeisesti joku limited run peli tuolla tälle niin pleikkarille, Switchille ja muutamalle muullekin konsolille. Näin minä ainakin ymmärsin sen, kun tän pelin sain käsiini tän fyysisen kopion. Kun mä en oo siis koskaan kuullut tästä koko pelistä, eli no niin, nyt nähdään, kun tulee toi, joo. No mitä helvettiä. Sieltä olet Nightmare Fuelit. Noin, limp. Hauska läppä. Mutta tää peli alkaa olla se siinä vaiheessa, että voi jumalauta. Mä ajattelin, että mä pidän tän vaan tämmösenä lyhyenä testivideona. Mä en kuitenkaan ihan. Vaikka mä pystyn pelaamaan tän tähän yhteen videoon läpi, niin mä en silti sitä tee. Mä haluan nimittäin pelata tän joskus todennäköisesti streamissa läpi. Koska tää on kuitenkin tää on kuitenkin konsolipeli, niin sitä ajatellen.
Mutta kiitoksia teille kaikille, kun tulit katsomaan tämän videon. Minä olin vieläkin Jeffrey Hakemire. Ja jos te haluatte nähdä minun juttuja enemmän, niin seuratkaa mun striimikanavaa www.datfinishtango tai www.twitch.tv/datfinishtango. Linkki löytyy muuten alhaalta. Sitten ei mulla oikeastaan muuta. Minä olin Jeffrey Hakemire, minä olin vieläkin Jeffrey Hakemire, ja minä kiitän teitä kaikkia katsomisesta. Sitten mun puolesta ensi kertaan, morjentas.